Morjesta! Joo, ja nythän on se hetki. Tosiaan vene on nyt nostettu ylös ja heti alkaa se hetki, että pilkikaava avasi. Ja pilkikaas avattaa sitten huomenna. Huomenna, että siellä on isäukko käynyt tänne jo pilkille ja se on mehtalampi on kyseessä. Siellä on semmonen 70 senttiä teräsijätä, että hyvin pystyy painelemaan ja Huomenna lähdetään koettamaan. Isä on tänään saanut sieltä 3 kilon haaveja ja ahvenia sieltä lammelta, niin vaikuttaa ihan hyvältä paikalta. Ja siinä yksi toinenkin lampi, joka varmaan sitten katsottaa. Ja samalla huomenna, mutta lähdetään sinne huomenna, kun pilkkikaas aloitellaan. Jee! Ei siinä voi muuta sanoa sille, että jee! Nyt se alkaa. Vaihtuu tämä kalastusmuoto pilkkimisessä. Se on aina tämmösen pitkä avovesikaven jälkeen niin mukava vaihtelu aina, kun se pilkkikaas tulee ja ei sinne mitään. Ja katsottapas tuossa sitten minun pilkkipulukka. Miltä se näyttää tämä setti, millä lähettää. Elikkä siinä on nyt, siitä löytyy kaiku luottaan totta kai ensimmäisenä tuosta. Se on siinä mukavasti kiinni. Siellä mulla tämmönen laatikko ensimmäinen, siitä akia. Siirrettäpäs täällä vähän ahasta. Luukku tuosta auki. Ui. Ja sieltähän mulla löytyy naskalia, löytyy para-akkua sitten. Akkuporakonekaira. Vaaka löytyy sieltä. Sieltä löytyy monitoimi työkalua. Pihtiä. Erilaisia pihtiä ja tuommoisia. Ja tuosta löytyy sitten jikeä ja siellä löytyy jäsenti. 5 sentin sairoja ja sitten löytyy noita 500 teetteitä pieniä ja tuommoisia. Siellä on yksi varapilikki, kirpunvava. Sieltä löytyy sitten sairoja. Kymmensenttistä. Vähän noita Mikado furioita. Sitten tässä on vapaatelineet, että mennään tässä keskellä. Siinä on sohjokaaho ja sitten on pilkkivapoja. Sitten tässä on seuraava tämmönen taso ja tässä on kans. Ja sieltä alta löytyy sitten pienempää morrivappoa. Vähän löytyy, siinä on kultaista morria tuossa ja tuossa on pystypilkki ja siinä on tapsinpiässä kansan morri. Kaksi on semmoista siellä pienempää systeemiä ja sieltä löytyy sitten kaikkea muuta tasapainoja. Siellä on kuitenkin saksia ja sieltä löytyy kansanni 8 senttistä sairoa löytyy. Sitten löytyy näitä jasu pystypilikkiä. Sitten löytyy näitä hikipilikkipäitä, kooppuja. Ja kaikkea tarviketta ja viehetä on sitten tiellä. Jikipäitä, mikropäitä, tavallisia jikipäitä. Ja näitä lähdetään huomenna sitten testailemaan. Ja täks kaupen suunniteltu, että siellä on niinku, minkä takia mulla on tämmösiä laatikoita minkä alle, niin ei tarvii mahdollisimman vähän niinku repuussa, että ei tarvii oikeastaan kun pulukkeja joku jakkara tuohon mukaan, niin sillä pärjää, että ei tarvii mitään reppuja raahata, että siihen sopii kaikki tullut tässä yhdessä. Kaikki on niinku yhdessä paketissa tuossa, että millä sitten pärjää. vkstore.fi